Joo, ensimmäisenä aloitetaan tämä rekisterikilive. Tai tämä teline näille paloille. Tämä tullaan tähän rekisterikilive alle. Rekisterikilpi laitetaan sitten tuohon päälle. Tuo ruuvalla ensin kiinni. Noin, nyt se on teline siinä paikalla. Kilpi tullaan tosiaan sen päälle. Noin. Joo, nyt se on palo kiinni ja palo on telineessä ja sittenpä se ei ole kuin sähkön vetäminen. Huomenna. Katsotaanpas tuossa tuo liitännät vielä. Elikkä siinä tullaan valaamisjohtosarja. Yksi johto valoille. Valoille sitten se lähtee tänne ja punainen laitetta, elikkä se on plus. Ja se laitetaan niin akuulle tässä, kun Mersussa ei ole akkua siellä pellin alla. Niin tuossa on paikka sille, sinne menee punainen. Musta sitten miinus, maihin vejetään se. Ja sitten se sininen johto, se menee valoille. Eli tässä kun ennen ollut kanssa lisää valot, niin tieltä tuli valaamisjohto, sininen johto tieltä valoilta. Ja se sininen liitetään vaan siihen. Ja tuohon minun pitää vielä liitin laittaa, mutta nyt katsotaan, että toimii. Ja toimihan se. Sitten vaan iltatestiä seuraavassa. No niin, katsotaan tätä valostoreen nettisivulta nyt ensimmäisenä, että mikä lamppu oli kyseessä, eli se on tämä. Purelux Black Boost S60. Ja 56 senttiä oli sen pituus. Tästä saa pelkän valoa. Täydellinen setti. Sitten uppoasennusteliinillä. Eri vaihtoehtoja, miten, mutta kyllä se kai kannattaa se täydellinen setti osto, missä tullaa kaikki, että ei tarvi johtosarja, että nämä, niin se on paljon helpompi silloin niin laitella. Tässä näkyy näitä teknisiä tietoja. Teoreettinen palautus 4860, valoustoreen mittama 5878. Valmistajan ilmoittama kantama 966 metriä, valoustoreen mittava 1021. Tieltä näkyy kaikki sitten tiedot tästä valosta. Mutta valoustoreelta sieltäpä sitten kahtelemaan, jos kiinnostaa auttoon lisää valot. Mutta nyt lähdetään sitten ulos ja ajelemaan autolle ja katsomaan, että miltä se näyttää sitten käytännössä. No niin, eli nyt on ekana niin testattu, laitetaan tuosta nyt auto omat pitkät. Ja tässä on nyt, tältä näyttää nyt ilman lisävalloa. Ei sillä kovinkaan pitkälle kyllä niin. Ei kovinkaan pitkälle niin, mutta täytyy sanoa, että ei ole niin huono kuin Transitissa oli. Kyllä tällä nyt näkyy, mutta ei kovin kaavas, että aika huono se tuo kantama on näissä auton omissa valoissa. Että ei tämmöisillä niinku pimmellä hirmu mukava ole ajella, jos paljon ajella on pimmellä, niin ei ole hyvä juttu. No niin, lyönpäs nytte pureiluksi tulille ja nyt rupes kyllä valloa riittämättä. Hyvin tuo kyllä valassa on tien reunat. Ihan näkyy kyllä koko levyötä. Että tosi hyvin valassa. En tiedä tarviiko edes minun mielestäni sijäätte edes tuo enempää, että minusta näyttää aika hyvin. Aika hyvin näyttää. Joo, kyllä se ero, iso ero on omiin valloihin. Mutta iso kiitos valostoreille tästäkin yhteistyöstä ja sieltä vaan ihmiset kahtelemaan lisää valoja autti, jos on tarvinnut. Ja pureiluksi on
on hyvä merkki. Merkki, että mulla on ne entiset, oli Pureluxin valot, niin tosi laadukkaita valoja on nämä Pureluxit, että tuota. Ja tämähän on tämä LED-paneeli vielä, niin sehän on iskun kestävä, että ei kyllä pienistä haijia. Taas olen joku video valostorella, missä ne vasaralla naputteli sitä lasia, niin ei tapahtunut mitään. Mutta ei tässä tämän kummasempia, ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.